Tervetuloa tähän Pohjolan Ilkamien koekuvaukseen. Täällä me testataan Inkun kanssa tänään vähän sitä, että miten tämä kolmen kameran tuotanto tälleen täysin manuaalisesti käsipelillä mahtaisi pelata. Tervetuloa Inkku tänne Pohjolan kotistudiolle. Miltäs nyt tuntuu? Kiitos. Kerros vähän itsestäsi, että onko se koulussa jossain? Oon. Mä olen Katenokan ala-asteella ja mä oon 4. luokalla ja mä oon 10 vuotta. Sitten sä oot tehnyt ihan tämmöstä vähän niinku TV-tuotantoakin, etkö se ookin? Joo, sulla on joku tämmönen kuvaus ollut jo menossa. Mikäs kuvaus se on? Se on sellainen TV-ohjelma. Sen nimi on siis VGS. TVGS. Mä oon siinä pääosassa. Vähän niinku mä oon sellainen, vähän niinku pikkukokki. Tai ihan vaan niinku tavallinen lapsi ja kokkaan. Ja sit siellä on sellaisia animaatio tyyppejä. Ja sitten ne on vähän niinku tän ystäviä. Mä kokkaan sit siinä niitten kanssa. Ja siinä ohjelmassa mun nimi on Vilma. Milloin Suomen kansa pääsee katsomaan sun esiintymistä Vilmana VGS-sarjassa? En ole varma, että onko se jossain kesäkuussa vasta sitten. Mm-hmm. Mutta kun siitä oli web-sivusto tulossa kai ulos nyt tässä lähiaikoina, parin kuukauden sisällä. Joo, se luki jossain, mä en muista, mutta lähiaikoina kuitenkin. Ja sitten pitää kuvata vielä lisää niitä jaksoja. Joo, sitten, kun siinä saattaa kestää aika kauan vielä, koska se ei ole oikein päässyt alkuun vielä ja sitä muunnellaan ja pitää äänittää ehkä vielä jotakin. Mutta sehän kuulostaa hienolta ja toivottavasti sulla tulee nyt oikein näyttävä TV-ura siellä vihannesten seurassa. Toivottavasti. No mitä Sinka, autatko sä mua huomannut, että jos me tehtäisiin tällä samalla tekniikalla semmoinen pieni demo-video tuolle Microsoft Oy:lle siitä, että miten tämmöistä kolmen kameran tuotantoa voitaisiin tehdä. Mun pitäisi kertoa siinä pikkasen sitten vähän sitä, että kuinka tämä systeemi toimii, kuin tehdään tämmöinen suora lähetys ja miten tehdään ihan tavallinen tallenne. Voisin näyttää muutaman kalvon, ehkä pari demoa pannaan sitten vielä mulle tuohon tietsikkaan, niin kyselisit sä multa vähän sitä, että et, olisit niinku juontajana mulle. Jos mä kertoisin ja sä olisit juontaja, miltä se tuntuisi? No, ihan kivalta. En mä tiedä vielä. Joo, no mutta me tehdään se ihan samalla tavalla kuin se VGS-kuvauskin, että jos joku sana menee väärin tai vähän änkyttää tai unohtaa mitä piti sanoa, niin me voidaan sitä yhdessä leikata se sitten tuolla Vegas HD:lla, niin joo, nippuu sille, että siitä tulee semmoinen tosi vetävä, ihan niin kuin sitten VGS:stäkin. Joo. Alright. Hyvä yleisö, hyvä puoliso. Me näytämme sinulle tässä sitten huomisen tai tämän illan aikana, että mitäs kaikkia turhuuksia me ollaan tänä iltana täällä keittiössä tehty. Me ei ole tänään onnistuttu tekemään yhtään kyllä niin kuin syötävää niin kuin sä siinä sarjassa, mutta toivottavasti nyt silmänruokaa ainakin saataisiin leikattua tästä kasaan pari tunnin sisällä. Kiitoksia.